Ville Piispanen, lauantai-iltana Tampereella. Mitä kuuluu tällä hetkellä? Ihan hyvä. Vähän väsynyt tuota, kun nykyään tekee niin montaa duunia. Meinaa olla vähän poikki. Tänään on lapsen synttärini, jota aamusta asti on liikenteessä. Paljonko täytti? 4 vuotta. 4 vuotta tuli mittariin. Hei, me olemme täällä hiukan täällä Hotelli Tornin kabinetissa puhumassa sun amatööri- ja ammattinyrkkeilyn urasta ja sitten sivuamme hiukan tuota Lahden toukokuista tapahtumaa. Kerrotko lyhyesti, mitä sulla oli amatööriura, millainen ura oli, mitä oli parhaimmat meritit? Ei ollut mitenkään merkittävä amatööriura, että olisiko ollut joku 70 matsia ja Tammer-turnaus, GP-turnaus, bronssit taisi olla varmaan parhaimmat sitten ehkä sotilaiden maailmanmestaruuskisoissa, niin sijoituin sinne 5-8 sijoituin. Siinä on varmaan niin, ehkä kovin meritti sitten ammattinyrkkeilyllä. Ja sittenhän sä pääsit debyytin tekemään, ammattinyrkkeilyn debyytin, ihan perinteikkää Kingstallin illassa syyskuussa 2005. Miten päädyit ammattilaiseksi? Siinä oli niinku vaihtoehtona se, että joko mä lopetan kokonaan nyrkkeilyt. Mä olin aika kyllästynyt se amatöörinyrkkeilyyn, että se tyyli ei oikein sopinut meikäläiselle. Että mä olin aina vähän jäljessä, kun kaverit nappaa pisteen ja lähtee juokseen, että se ei ollut niinku mun tyyli. Sitten tuli vaan mahdollisuus, Pekka muistaakseni sai mut puhutettua ammattilaiseksi ja siitä lähti niinku tavallaan uusi niinku alku koko nyrkkeilyyn. Sulla kävi silloin niin periaatteessa hyvään aikaan teit tämä debyytin, että P3-boksi, mitä Pekka Mäki silloin johti, niin aloitetaan se vain mestaruus kelpaa projektin. Ja sun uran toinen ottelu on just tämän VMK-projektin debyytti illassa. Millaista hypeä se toi nyrkkeilyyn mielestäsi, kun silloin tuli TV mukaan, oli Jallis Harkimoa siinä projektissa mukana. Millainen hype se oli nyrkkeilyyn? Siis se oli niinku, voi verrata lottovoittoa, että se oli niinku oikeesti niinku, henkilökohtaisesti mä pääsin niinku sen projektin mukaan Juhon ja Aminin niinku kelkassa ja TV-ottelut ja kaikki, niin se helpotti yhteistyökumppaneiden saamista ja se, että ehkä sillä tavalla niinku meikäläistäkin tuli jossain vaiheessa noitten titteliotteluiden kieltäen, että mä pääsin aika hyvin niinku nousee sitten uralla. Joo. Mainitsikin noista titteliottelusta, kävit kaiken kaikkiaan 5 kertaa EU-mestaruusottelussa, niistä tuli kerran voitetkin vielä. Ja tämä voitto tuli 2010 heinäkuussa Italiassa vieraskehässä. Se on varmaan ollut sellainen uran yksittäinen tähtihetki. Joo, se on niinku harvemmin niinku Italiassa voittaa vieraskehän kaveri. Se oli niinku itselle henkilökohtaisesti niinku hieno juttu. Siinä oli niinku yksi niinku harmi homma, että sitä ei televisioitu, että siinä niinku ei ehkä sitä parasta mahdollista hypeä olisi niinku saatu, koska siinä ei ollut televisio mukana, mutta se oli kova juttu ja sen jälkeen on niinku tullut niitä tarjouksia tasaiseen tahtiin. Sitten mennään sen verran vielä tähän Emmanuel de Propetis -voittoon. Se päättyi 4. erässä RTD-tuomiolla. Kaveri lopetti kulmaan. Miksi voitit sen ottelun? Mä halusin voittaa sen. Se oli vaan niin yksinkertaisesti. Niin mä olin hyvin harjoitellut ja se, että mä halusin niin paljon voittoa. Se päättyi 4. erässä, kun kaveri ei enää halunnut saada enempää sieltä. Että se oli niin yksinkertaisesti niin kuin voitettu ottelu. Muistatko yhtään, kuinka lyhyellä varoituksella tähän meni? Jos muistan oikein, niin Juho Tolppulan piti alkujaan tähän olla, mutta sitten Juholla tuli jotain estettä. Ja sen jälkeen sä tulit tilalle. Siis todennäköisesti siinä oli joku tommonen, että muista siitä on niin paljon aikaa, että mitkä oli ne kuviot, mutta kovaa olin harjoitellut joka tapauksessa silloin, että ei haitannut mitään, vaikka joutu lähtemään. Kyllä, ja tosiaan sitten sulla oli näiden 5 EU-otteluja, muutamia muita titteliotteluja ja sitten tosiaan oli EM-ottelukin. Mitä muistikuvaa siitä EM-ottelusta? Sekin tarvitti käydä Italialle, Michele Di Rocco taisi olla vastaan. Se oli sanotaan nyrkkeilyoppitunti meikäläiselle siitä, että kun on nopea kätinen kaveri, niin mitä se niinku vaatii. Että siinäkin niinku nousi merkittävään rooliin niinku tällaisen mestaruusottelun taktiikkaan. Eli Pekka Mäki
henkilökohtaisesti niin kuin pidän siitä nyrkkeilyn niin kuin taktiikka velhona. Eli tota, mä oon aina tullut hyvin niin kuin juttuun Pekan kanssa siinä, että mä kuuntelen kulmassa mitä sanon. Ja tota, yritän toteuttaa mahdollisuuksien mukaan niin parhaalla tavalla sitä taktiikkaa, niin se yleensä tekee niin kuin ottelusta helpomman. Että, tota, siinäkin EM-ottelussa niin, tota, kympissä käytin kaverin lattiassa, mutta tota, jos mä olisin aikaisemmin pyrkinyt aloittaa sitä takinmaista, mitä mä siinä niin kuin käytin sitten loppuajassa, niin tota, olisi voinut, että se ottelu olisi niin kääntynyt mun puolelle. Tuossa ehditti hiukan näitä haastattelua puhumaan myös tuosta, eilen käytiin Helsingissä ilta, missä tavallaan se todellinen pääottelu käytiin Tauron Lesterin ja Niklas Räsäsen välillä. Katsoit ottelua, mitä miettii siitä ottelusta? Ottelun aika tylsä, että jota ei se välttämättä ole semmoinen yleisöystävällinen ottelu. Molemmat taitavia niin jota kyttäämään. Niin jota. Mutta Lesterille ansaittu voitto, se osu ansaitusti ja voitti mun mielestä ansaitusti. Peräjyvä Anssi keskeytti mun mielestä ihan oikein sen aikaan. Itse arvostan Anssia kanssa Suomen ykköstuomarina ja uskon, että Anssi teki siinä aikaa. Kyllä se on tehnyt ihan varmasti oikein siinä. Mennään sitten tuohon, sinäkin olet Lahdessa syntynyt ja pitkään Lahdessa asunut. Lahdessa 26.5.2018 Lauden Live Promotion järjestää Lahti Boxing Night-tapahtuman ja siinä pääottelussa Sami Enbom kohtaa VPO-liiton EM-ottelussa unkarilaisen Tamás Lodin. Lahdessa on vain kerran aiemmin nyrkkeilty ammattilaistapahtuma ja silloin sinä taisit olla siellä pääottelussa ja kohtasit Juris Ivanovsin ja tämä käytiin 2007 huhtikuussa. Kerro siitä tapahtumasta hiukan. Siitä on paljon aikaa. Siis se on vähän se makeeta, tiedätkö, päästä kotikehässä ottelemaan. Totta kai sulla on ehkä vähän enemmän paineita, mutta hyvä nyrkkeilijä pystyy sellaiset paineetkin hoittamaan. Hienoa, että saadaan taas jälleen kerran Lahteen tapahtunut, ajattelin kyllä mennä paikan päälle. Miksi Lahdessa on nyt ollut 11 vuoden tauko ennen kuin tulee uusi tällainen tapahtuma? Nyt mennään, tämä taisi olla urheiluhallissa, missä sinä ottelit, nyt on jäähallitapahtuma. Miksi on ollut näin pitkä tauko? En tiedä, ei varmasti ollut uskallusta järjestää siellä tapahtumia. Se on kuitenkin talvella hiihtokaupunki, sitten jääkiekkokaupunki, että tota, en tiedä, vaikea sanoa siihen vastausta. Sinulla ja sitten Lahden tapahtuman pääottelija Sami Enbomilla on yhteinen valmentaja Kari Korhonen. Millainen valmentaja persoona Kari Korhonen on? Se on jämpti äijä ja tota, mä pidän sitä yhtenä Suomen parhaimpana valmentajana, amatööripuolella varsinkin, mutta yksi Suomen parhaista valmentajista ja tota, suuri kiitos niin kuin hänelle myös siitä, että meikäläinenkin on menestynyt sen, mitä mä oon menestynyt. No sitten mennään vielä tarkemmin tuohon Samin otteluun. Olet tietenkin lähtenyt jo Lahdesta aiemmin pois, mutta Sami on jatkanut pitkään siellä Lahdessa. Kuinka paljon sinä tiedät Sami Enbomin nyrkkeilijä? Se on perinteinen Korhosen tuotanto, eli vähän takajalalla ottelee taitava. Tekninen nyrkkeilijä, varmasti hyvin reenannut, että tota, mitä tämän tulevaan otteluun tulee, niin tota, mä uskon, että Samilla on hyvät mahdollisuudet voittaa tuo Tamás Lodin. Lodilla on kuitenkin rajut tyrmäysvoitot Juho Haapojasta ja Janne Forsmanista. Onko tässä tehty väärä valinta Samille? En usko, että väärä valinta, että se on vaan kuitenkin 12 erää kestää matsi, niin siinä on sillä taktiikalla suuri merkitys. Siellä ei kannata hosua hirveästi. Että Lodi on mun mielestä semmoinen kaveri, mikä tulee päälle ja se sopii mun mielestä taas Samille hyvin, koska Sami on tekninen kaveri ja hyvä vastaiskulyöjä. Tota, mä luulen, että siinä Sami malttaa, niin että löytyy paikkoja myös sieltä. Pitää pään kylmänä vaihe. Odottaa paikkaa. Riittääkö Sami Enbomin kantti näin isoon titteliin? Sitä ei oikein vielä punnittu. Se on käynyt kovissa sparreissa, joo. Sitä se vaatiikin, aina kun mennään titteliotteluun, mutta tota, kyllä mä uskon. Mitä nyrkkeilijälle merkitsee tämmöinen titteliottelu? Eli tässäkin, vaikka puhutaan VPO-liiton EM-ottelusta, sinä olet otellut Ebun EM-tittelistä. Mitä nyrkkeilijälle merkitsee tämmöinen titteliottelu ja erityisesti sen voittaminen?
sehän on niin kuin kaikki kaikessa. Että sä haluat olla joku mestari, se on oikeasti, ei nyrkkeilijä halua ikinä hävitä. Ei kukaan halua ikinä hävitä. Että ne on isoja paikkoja, isoja otteluita. Niin pitää oikeasti hyvin valmistautua. Ville Piispanen, sulla on ammattinyrkkeilyn rekordi luvuissa 19 voittoa, 7 tappioa, 3 ratkaisematonta. Onko viimeinen voittomerkintä urallasi nähty jo? Joo, en tiedä. En ole sanonut ei. En ole sanonut ei vielä siihen, että katsotaan. Tuosta kun ottaa 15 kiloa painoa pois, niin sitten voi alkaa miettiä. Kiitoksia tästä haastattelusta. Näemme toukokuussa Lahden jäähallissa. Kiitos Ville. Kiitos.